Kaikko, Kaiho, Maivahti, 1, Gustav Lombakka, 3, Heikki Aho, 5, Antti Ojanperä, 9, Jonne Kelp, 10, Matti Jokinen, 11, Kalvo Rantanen. Yleisö. Ilveksen Kalle Multanen on valittu ykkösen Veikkauksen kesäkuun pelaajaksi. Laina suoritti jalkapallon pelaajayhdistys eli pelaajat itse. Palkinnon luovuttavat pelaajayhdistys varapuheenjohtaja Tero Koskela. Thank you.
ammattilajia palkitsee kontinuumitella kivenheittiä siipiramintoa. Kiitos, että 5-0 ja mitä hienoa, että jokaiseen maaliin ei tekijä.